Seuraavaksi otetaan sisään ensimmäinen vieras, joka tulee bändistä, jonka levy on tällä hetkellä Suomen virallisen albumilistan siellä 5. Tervetuloa Hanoroxin Michael Monroe. Kiitos. Loistavaa, että pääsit kiireellisesti tulemaan. Joo, anteeksi, että mä en viimeksi päässyt, kun mä olin kipeä. Olin pahoillinen, että täytyy peruuttaa se viime show. Mutta on tosi hienoa, että joku pyytää meitä anteeksi. No niin. Vaan ilmoittaa, että ne ei tule. Mä ensi tilassa niin tähän showon. Missä Andy on? Andy ei kuitenkaan tullut tänäänkään sitä paikalle. Andy on varmaan kotona. Toivottavasti se katsoo. Hei, Andy, moi. Mä oon TV:ssä. Andy oli se klubileikkaus, että se on toipumassa kotona. Se voi paremmin, kun se on duunattu hyvin kulmakuntoon, että se mitä on oikein aika toipua. Ei voi muuta kuin sanoa, että se on ihme, että se olisi edes elossa sen putoamisen jälkeen, että se on aika hyvin kyllä toipunut ottaen huomioon, että se kohta kävelee ihan normaalisti. Minkälaisissa väleissä te olette nykyään, koska tuossa välissähän tulitte vähän niin kuin pidemmän aikaa? Väleissä, oltiin välissä. Mitä välissä? Välissä, ette ole edes puheväleissä. Puheväleissä, no ei, siis koska. Sehän on hajoamisen jälkeen, mä en puhuttu pitkään aikaa, mutta oltiin aina yhteydessä enemmän tai vähemmän. Ja mä oon aina oltu niinku parhaita vihamiehiä. kun meillä on hyvin synkkää nyt niinku Andy kanssa, kun me tavallaan niinku tutustuttiin uudestaan toisiimme tässä pari vuotta takaperin, niin paremmin kuin koskaan aikaisemmin niinku synkkää. Tosi jännää, että siikaa nyt, kun meillä on niin hyvä kommunikaatio. Ja sitten molemmat on saanut paljon kokemusta vuosien varrella ja todellakin niinku kehittynyt paljon. Ja sekä ihmisenä että biisin kirjoittajana ja esiintyneen kaikilla tavoin, niin jännää nähdä, miten me saadaan nyt aikaa. Mutta onko teistä tullut vähän niin tämmöinen vanha pariskunta, joka välillä ne riitelee ja muuta, koska te olette kuitenkin 25 vuotta tuntenut toisenne ainakin. Se on aika pitkä. No, mä olen lapsuuden kaverit silloin skidistä asti, että miten me olin 13-14-vuotiaan tavattiin. Ja on se vähän niin kuin, että me ollaan niin kuin broideja. Mä olen varmaan läheisempi Andy kanssa kuin mun omien veljen kanssa ollut sillai niinku perheellisesti, no perhettä ei saa itse valita, mutta mä sanoisin, että Andy on aina ollut siunaus tai kirous, niin se on kaikki hyväksi loppujen lopuksi. Hyvin me ollaan toisiamme niinku sillai tasapainotettu, vaikka me ollaan niin erilaisia ihmisiä kuitenkin. Mutta Nasta oli nyt, kun oltiin Englannin rundillakin, niin meni tosi kivasti. Mä oltiin Andy kanssa bussin takaosassa ja muut tyypit oli bussin etuosassa. Hyvä bändihenke. Niin. Kovikset siellä takana niinku heittelistä makkaroilla muita sinne. se oli oikeastaan niin, että lämpäri ei toiminut siellä takaosassa, se oli kylmä. Siellä piti olla niinku kuuma veri, jos halusi pysyä siellä koko matkana. Ja lämmikritti toisiaan. Kaikki pelkurit oli siellä edessä. Mutta tänä vuonna on ollut hirveästi taas kierrettu, että yhdessä olette käynyt eri puolilla Eurooppaa ja sen lisäksi muun muassa Japanissa, josta aikana olitte aiheuttamassa hiljata teinihysteriaa joskus 80-luvulla. Mutta meillä on itse asiassa pätkä tästä Tokion konsertista. No joo. Nyt tältä syksyltä, kun olette Japanissa. Cool. Muutama ihminen paikalla. Hienon näköistä vetämistä. Vieläkö japanilaiset fanit oli yhtä innoissaan kuin 80-luvulla? No oli tosi innoissaan. Se on uusi sukupolvi myös tullut sillä, että mä olin niinku, tavallaan niinku, jos sanotaanko niin, että 80-luvun lopulla, 90-luvun alulla mä olin niinku Michael Monroe ja ehkä enemmän niinku tunnettu kuin hän oli sillä hetkellä, kun oli, mä tein soolokin rundin, niin mutta mä pidin aina Hanoin nimeä elossa sillä, että ei sitä koskaan ole unohdettu, mutta nyt kun jengi tuli Tsiigaan meidän keikkaa tuolla festarin, niin ne oli ihan niin kuin, että wow. Että ei ole todellakaan huolta siitä, että siis jengi oli niin kuin täysin tohkeissaan ja muut bänditkin siellä festarilla oli niin kuin tosi innoissa. Että harvoin se on niin kuin, tuleeksi osakas tultiin pois lavalta, niin se on niin kuin
kaikki bändit, muut bändit oli siellä niinku uploadeerassa niinku keikan jälkeen. Et sit tota, me oltiin jopa niin kovia, että jopa Axl Rose hermostui ja halusi siirtää meidät sieltä pääfestarionilta tonne pienempään halliin, mikä oli todella palvelus meille, koska siellä oli valot, muuten me oltaisiin oltu päivän valossa ja sitten ne oli kun toi Tuomas tuossa salissa, niin siellä oli kuitenkin siellä oli niin kuin 10 000 ihmistä, sitten siellä oli sen veron takana salin toisen puolella niin kuin toiset 10 000 kuuntelemassa, sitten siellä oli pitkä jono ulkona ja kaikki niin kuin halusi päästä katsomaan henoita. Ja se oli todella jono, koska Japanissa ne ihmiset jonottaa, ne ei niin kuin joo, samalla tavalla erittäin kuin järjestelmällisesti. Mutta japanilaiset oli selkeästi innoissaan siitä, että Hanoi teki paluun, mutta maailmassa on olemassa yksi ihminen, joka on siis eniten iloissaan Hanoin paluusta. Siis näin iloista ihmistä ei voi olla. Ja syy selviää, tässä me näytetään kuva hänen käsivarresta tässä seuraavassa. Toi on olkapäässä. Tuollainen tatuointi ollut siitä 80-luvun alkupuolesta lähtien. Uskotko, että tämä ihminen on tällä hetkellä enemmän kuin innoissaan siitä, että Hanoi Rocks palaa? Mätskö mitään. Toi varmaan ei ainakaan nyt sitten kadu sitä tatuoinnin tekemistä. Yeah, toi on commitment. Niin kuin siis, se on sitten tosiaankin funny. Kuka se on? Me ei saada paljastaa tätä. Eräs meidän lähipiiriin kuuluva henkilö. Kyllä, kyllä. No, oli meidän salaiseen lähipiiriin kuuluva valkoinen heteromies. Ai jaa. Sen verran me voidaan paljastaa. Oli tuolla keikolla jokukin ja pyysi mua niinku paljon nimmaa, niin oli niinku musta semmonen kuin yksi japanilainen tommonen artisti, joka piirtää niinku rokkaristollisia ja sarjakuvia, niin se oli tatuoinut sellaisen niinku Michael Monroe-hahmon niinku, ja se pyysi mua paljon nimmaa siihen alle, se on tatuoin sen siihen sitten. Että tota, piti kielikeskeisyyttä yrittää panna. Tää tulee olemaan tatska, niin wow. Michael Monroe, hienoa, että Hanoin uusi albumi on täällä. Me tuodaan kohta se studionkin, koska Tuomas unohti sen takahuoneeseen. Sun piti tuoda, koska meidän piti vertailla muun muassa kansikuvaa. Pitää itse se kuitenkin. Niin aivan, kaikki pitää itse tehdä. Mä oon ihan samaa mieltä. Mut Mike jatkaa meidän kanssa. Joo. Hienoa, että on täällä. Annetaan aplodit Mikelle. Ja Älä lähde mihinkään. Nyt on aika yhdistää kuva Experience-studion takaisin. Tervetuloa takaisin suoraan lähetykseen. Tämä on siis Yhtenä Experience ja vieraana on Michael Monroe Hanoi Rocksista. Ja tässä on tämä levy, joka tuli 29.11. kauppoihin ja tällä hetkellä Suomen listan vitosena. Rock and roll. Tuomas kävi sen äsken katkolla hakemassa myös tänne studioon. Tässä on myös Michaelin solo. Tulee tammikuun lopulla, okay. What You Want. Sitten se biisi What You Want on kyllä Hanoi LP:llä, se on se semmoinen trivia. Mutta ei ole se Beastie Boys. Ei, Beastie Boys. Eli biisi, jonka nimi on What You Want, on se mun solo LP:n nimeksi tulee What You Want, mikä tulee ulos tammikuun lopulla, niin se varsinainen biisi on Hanoi LP:llä, What You Want. Okei. Okay. Sitten kun tulet vieläksi, both of the albums is What You Want. Sä haluat molemmat levyt, kyllä ne on hyvä kamaa. Hyvä myyntipuhe. Ei tässä vielä kaikki, nimittäin kohta joukkoon liittyy liikenne- ja viestintäministeri Kimmo Sasi. Ja Krisse on parhaillaan meidän backstakeilla koristelemassa joulukuusta. Okei. Ja meidän seuraava vieraamme on saanut kuluneena vuonna ehkä epämiellyttävimmän ministerin postin. Edeltäjä häipyi Sonera-kohun alta Yleisradioon ja nykyisellä on ollut tänä vuonna ainakin paljon kommentoitavaa medialle. Tervetuloa liikenne- ja viestintäministeri Kimmo Sasi. Tervetuloa. Onko se ollut enemmän onni vai stressi? Mike poksuttelee purkkaa tässä näin vieressä. Ja vapaasti me vaaditaankin tällaista ääntä tähän ympärille. Mutta onko se ollut enemmän onni vai stressin aihe, että tämä Sonera-kohu on ollut tässä näin? Koska tässä kuitenkin liittyy paljon tällaista vaalien alla tärkeää TV-aikaa. Me ei siinä ainakaan onni ole millään tavalla ollut. Mutta kyllä tämä duuni on niin kuin sellainen velvollisuus, että jonkun tämä homma pitää yrittää hoitaa ja tässä sitä hoidetaan. Ja kyllä sitten joskus vähän stressiäkin tulee, mutta että poliitikolla on yleensä aika hyvä sietokyky. No onko sulla hyvä sietokyky? Mulla on hyvä sietokyky. Kun mä veikkailin, että Koposella esimerkiksi, että silloin pakko olla vatsa ripulilla ja se pelkää jokaista puhelinsoittoa, mikä soi, kuka nyt on taas pidätetty. Onko sulla ollut tällainen pelko, että aina kun joku sellainen hahmo soittaa, joka tavallaan voisi olla perillä Sonera-asioista, että taas on tulossa uusi miina? No ei, mulla on, sinänsä mehän tutkitaan nyt parin vuoden vanhoja tapahtumia. Silloin Suomessa oli ihan eri johto, oli eri ministeri,
Ja mun tehtävä on vain pitää huolta siitä, että kaikki selvitetään niin nopeasti ja tehokkaasti kuin mahdollista, että tässä on täys avoimuus. Ei tässä oikeastaan mitään muuta voi tehdä ja siitä pitää vaan huolta. Ja Harri Koponen on tullut vuosi sitten yhtiöön ja musta hän on aivan erinomainen johtaja, hyvä ihmisjohtaja. Yhtiön työntekijät luottaa hänen, että musta hommat toimii nyt kyllä hyvin. No tämä mua kiinnostaakin, kun sä oot sanonut, että sä luotat Koposeen täysin, mutta samaan aikaan sä oot informoinut KRP:tä, että vois kyllä tutkia niin kuin nykyisen johdonkin toimen. No, tämä oli semmoinen Ylen TV-uutisten ja taloustoimituksen tekemä juttu, jota sitten on pyydetty anteeksikin. Ja siinä ihan pointti oli se, että mä oon aina sanonut, että kaikki perustelut epäilyt pitää tutkia. Ja jos on perusteltuja epäilyjä, niin ketään ei saada suojata. Ja sitten vaan yhdistettiin sitten se, että okei, että kun väitettiin, että olisi ehkä jotakin toimivan johdon osalta, niin tämä mun lausunto yhdistettiin siihen. Mutta kaikkihan on selvitetty sen jälkeen, että mitään perusteltuja epäilyjä ei ole, jotka kohdistuisi toimitusjohtaja Koposeen. Onko muita tällaisia uutisankkoja ollut tämän Sonera-keissin ympärillä lehdissä? No kyllä oikeastaan siis kaikki tulkitsee tätä asiaa, että jos minä nyt otan joku Suviani Siimeksen lausunnon, niin oikeastaan me tiedetään hyvin, mitä on tapahtunut. Ei ole mitään jälkeen hyväksyntää pyydetty näille kaupoille, mutta tietysti hän pyrkii niin kuin suojaamaan itsensä sillä tavalla, että häntä ei katsottaisi millään tavalla vastuulliseksi. On tietysti keskusteltu sitten, että kuinka onnistunut tämä kaupat on ollut ja ne on ollut täysin epäonnistuneita. Ja tietysti niin kuin se ei ole kuitenkaan mitään hyväksynnän hankkimista. Tämä oli mun mielestä tyylikäs tuolla niin sivulauseeseen upotettu syyte populismista Suvi-Anne Siimekselle. Ja kyllä mä oon nähnyt paljon tässä populismia, että sanon, että Johannes Koskinen on toinen, joka tässä on semmoinen aktiivinen populisti. Yksi juttu, joka tässä Sonerassa tuli vielä mieleen ja esiin oli tänään, että et sä pyysit saksalaisilta rahoja takaisin. Onko sieltä nyt kuulunut viime aikoina mitään? No ei ole, mutta kyllä mun tehtävä on tsempata aina suomalaisten puolesta. Ja siinähän lähtökohta oli se, että kun Saksa alkaa antaa tukea yhden puhelinyhtiölle, niin miksei sitä anta kaikille saman tien. Ja tietysti kaikkien delegaantinhan on se, että perustaisi koko huutokauppa ja fyrkat takaisin ja kaikki olisi tyytyväisiä. Mutta ihan nyt käydään vakavia keskusteluja siitä, että jos annettaisiin kuitenkin edes myydä nämä luvat, mitä on toisille toimijoille. Ja kyllä, jos tämä sallitaan, niin joitakin satoja miljoonia euroja ilmeisesti voitaisiin sitten saada takaisin. Mutta tässä tullaan käymään koko ensi vuosikin pitkiä keskusteluja siitä, että jos jotakin saataisiin aikaiseksi. Ja tässä Ranska ja presidentti Chirac on ollut erittäin aktiivinen, että hän on kirjoittanut kaikille EU-päämiehille. Että me ei olla niin kuin tässä yksin tässä veneessä. Tiedustelit sä etukäteen silloin, kun tämä Saksan juttu oli ajankohtainen, että et voisiko tällaista mahdollisuutta olla vai päätit sä sen heti niin kuin julkistaa, että nyt lähdetään hakemaan rahoja takaisin? No kyllä, siitä oli niin kuin ministeriön siellä jonkin verran keskustelua, mutta kyllä tämä oli enemmän tämmöistä pohdintaa. Että jos logiikka viedään siihen, että aletaan tukea, niin missä on se tuen päätös ja se on siinä, että kaikki rahat annetaan sitten takaisin. Et se on, mutta täytyy sanoa, kun mä oon Saksassa, niin kyllä mä oon saksalaisten kanssa käyty lävitse tätä tukea ja rahojen takaisin saamista. Mutta kyllä tämä, kun tässä hierretään, niin kyllä varmaan jotakin saadaan. Nyt uusi juttu, mistä on ollut julkisuudessa, on tämä tietoturva-asia ja tietoyhteiskuntaministerin posti. Jos näin halutaan käyttää tällaista todella kankeata ilmaisua. Onko se sellainen ministerin paikka, josta sä olisit itse myöskin ehkä enemmän kiinnostunut kuin nykyisistä hommista? Oikeastaan siis liikenneministerille, joka on myöskin viestiministeri, kuuluu nämä tietoyhteiskunta-asiat. Siis kaikki, mutta että haluaisit sä fokusoida? No ilman muuta mä haluaisin fokusoitua siihen, miten suomalainen yhteiskunta tehdään, mikä meidän tulevaisuus on ja miten se rakennetaan. Sehän on oikeastaan niin kuin tärkeimpiä asioita, mitä meillä on poliittisella esityslistalla. Yksi juttu vielä, kuulin tällaisen jutun, että kun tehtiin taustatöitä, niin selvisi, että sä oot äärimmäisen skarppi ja sulla on skarppius sillä asteella, että sä oot kuulemma jossain vaiheessa torkahdellut eduskunnan istunnoissa. Ja silti heti kun oot herännyt, niin sä oot kartalla siitä, että mistä on kyse, niin miten sä sen teet? Voisko me torkahdellaan jatkuvasti tämän ohjelman aikana, niin miten me pysyttäisiin kartalla? Kyllä, se on, jos sulla on rankka duuni, niin sitten, jos on tämmöinen hiljainen hetki ja ihmiset puhuu ihan täyttä potaskaa, niin sitten sä vaan niin keskityt ihan omiin ajatuksiin, mutta sitten semmoinen herätyskello on siinä koko ajan päällä, että jos nyt jotakin yhtäkkiä tapahtuu, niin sitten pitää säpsähtää ja miettiä, että jaha, missä nyt mennään. Ja no, sitten, me ymmärretään sua tähän tilanteeseen. Ymmärretään kyllä eduskunnan täysistuntaa seuranneena syyt. Okei, mutta että siis se on siitä, että se on tavallaan niin kuin koko ajan on tietoinen mieli kelaa sitä, että mitä asiaa sieltä tulee. Ja sitten se vähän relaa koko ajan, että mitä siellä nyt tapahtuu. Relaa, sun pitää stressata enemmän. Tuolla on kirjat, niin little bit of stress. Sun pitää aina mulle se.
Tämä on loistava kirja. Mike on tuonut mukanaan tällaisen. Muista aina lähteä myöhässä, varsinkin kun on tärkeä tapaaminen. Mä aina lähden myöhässä. Ja niitä kaikki on lisäksi. Kyllä koko päivän, niin kuin, mitä pitää koko päivän itse tosi jännittyneenä. Jos sä pystyt siihen, niin saattaa se mokannut tosi easyn tehtävän. Sitten otetaan yksi toinen, vielä. Osta toinen kello ja pas sillä lailla, että pas se soimaan joka puoli tuntia, että sä voit skitsoa ja olla paniikissa siitä, että sä oot myöhässä koko ajan. Kiitos Mike näistä. Kimmo Sasi jatkaa meidän kanssa edelleen. Katkan jälkeen Neiti Äänen tarve kirjoittaja Outi Alanne. Ja sen lisäksi meidän trendijoulu kuusemme alkaa pikkuhiljaa olla valmiina. Mutta nyt katkolle. Totta. Kimmo Sasi, annat sä... mä välitän, siis mä luen kaikkia palautteita jatkuvasti ja yritän muokata toimintaani siihen suuntaan. Ahaa, sä sovellat tätä stressikirjaa. Kyllä mä sovellan tätä stressikirjaa. missä vaiheessa sä huomasit, että sä et enää ajattele, mitä muut ajattelee susta vai? Siinä vaiheessa, kun mä rupesin ajattelemaan. Milloin tämän tapahtui? Silloin kun mä heräsin siitä puuveistoksesta, mikä mä olin joskus 15-vuotiaana. Koskaan syntynytkään oikeasti. Mä en ole tullut, mä en ole lähteä, näin. Pilat siksi. Mutta sanon vaan, että todellakaan tois kirja rupeaa kirjoittaa, mutta jos rupeaa kelaa mitä muut sanoo, niin sä lähdet sellaisen niin pelon lähtökohtana, kun sä pelkäät sitä. Ei sit tuu mitään sitten, jos rupeaa kelaa. Niin jos mä olisin huolehtinut siitä, mitä muut ihmiset sanoo musta, niin ja mä olisin tässä. No, mä olisin kuihtunut ja hävinnyt jonnekin. Siis voi olla todennäköinen. Joulukuuti paikallaan, tuoli ja tontut paikalla. Nyt puuttuu enää jouluruno, jonka esittää meille Michael Monroe. Michael, ole hyvä. Hyvä. There you go. How about that? Onks tää jonkinlainen niinku joke, tää kynttilä tossa? Hei. Jouluruno, joo. Tää on Topeluksen teksti. Ja se menee näin. Lumi on jo peittänyt kukat laaksosessa. Järven aalto jäätynyt talvipakkasessa. Varpunen pienoinen syönyt kesäeinehen. Järven aalto jäätynyt talvipakkasessa. Taas kerran. En mä ole lapseni lintu tästä maasta. Olen pieni veljesi, tulin taivahasta. Siemenen pienoisen, jonka annoit köyhällen. Pieni sai sun veljesi enkeleitten maasta. Siinä se, sen pituinen se. Kiitoksia! Loistavaa! Kiitoksia! Moi! Kiitos. Krise on nyt kaikki hyvin nyt kuusin suhteen. Oon tää nyt valmis. Joo, kiitoksia. Kiitoksia Minttu. Myös kiitos, että hajotit ministerin puhelimen. Kiitoksia Kimmo Sasi. Kiitoksia Outi Alanne. Kiitoksia meidän yleisölle. Tulla takaisin ensi vuonna. Tammikuun lopulla taas. Kyllä. Jos tulee ikään meitä, niin voidaan käydä lohduttautua siellä nettisivuilla www.nelonen.fi/hee. Ja siellä on muun muassa kaikenlaista kamaa tai sousureittaisi ohjelmasta. Ja missä parhaita paloja uudelleen. Kopetan nyt vielä sen käsi. Eli hyvää joulua. Hyvää joulua. Moi. Mä voin käydä vielä ministerin puhelimen takaisin. Vai pahoillamme. Kiitoksia. Kiitoksia, Outi. Kiitoksia.